Tervetuloa katsomaan joulukalenterin uutta luukkua. Meillä on täällä tänään erityisvieraat Tuuli ja Mikael. Ja me kuvataan tällainen Secret Santa-video. Kaikki me saadaan 40 euroa budjetiksi lahjojen ostoon. 30 minuuttia aikaa. Hajannutaan ja katsotaan, kuka saa minkäkin lahjan. Joo. Onko jo ideoita, mitä ostatte? Mä tiedän yhden jutun. Mulla ei oikeasti ole vielä mitään ideoita. Mä haluaisin ostaa jotain hyödyllistä ja sit täytyy miettiä, että mitä kaikille. Olis tää vähän vaikee, koska oikeesti mistä te tykkäät? Mulla on todellakin se hyötyaspekti kanssille, että mä haluan jotain, mitä kaikki voi just käyttää. Vaikka tänäänkin. Joo. Ja me tehdään silleen, että me ostetaan kaikille meille samanlaiset joulukassit ja sitten kun arvotaan, kuka sen saa, niin pitää myös arvata, keneltä se lahja on ostettu. Kyllä, mutta nyt suunnataan kauppakeskukseen ja palataan hetken kuluttua. Ennen kuin Patricia, Tuuli ja Mikael tulee tänne, niin mä valmistelen heille noitte meidän Secret Santa-lahjojen lisäksi tällaiset omatekoiset suklaalevyt. Mä laitan tähän tämän reseptin, joka löytyy Juomavinkin sivuilta. Eli tähän tulee kahluon kahvilikööriä, tummaa suklaata, valkosuklaata ja noita strösseleitä koristeeksi. Ja sit mä askartelen niihin vielä tällaiset upeat lahjapussit. Mä sulatan nämä suklaat ekaksi tällaisessa vesihöyryhauteessa. Eli laitetaan tonne suklaapalat. Koska meillä tulee tässä kaksi suklaalevyä ja sit noita konvehteja, niin me laitetaan vähän enemmän tätä kuin mitä tuossa ohjeessa sanottiin. Ja me laitetaan ne tollasella shottimitalla. Sinne meni, ai että kun näyttää hyvältä. Tässä on nyt ensimmäinen levy koristeltuna ja laitetaan tää jääkaappiin kylmään. Tässä näkyy vielä nämä valmiit lopputulokset, mutta mä tajusin, että Tuulihan ei voi syödä tätä, joten valitettavasti Tuuli jää nyt ilman tätä lahjaa, mutta häntä odottaa tuolla sitten jotain muuta kivaa. Okei, mä nyt haluan olla sille hyödyllisen tavaran Secret Santa, että mä en ostais mitään tietäkö super turhaa. 40 budjetti. Ja se mitä mä mietin, mitä kaikki kuitenkin tarvii ja haluaa tässä elämässä, on ruoka. Niin kuinka hyvä olisi, jos mä ostasin tietse kassin täyteen kaikkea hyviä ruokajuttuja, snacksei. Niin mun täytyy basically vaan mennä City Marketiin. Onks tää City Marketiin? No täällä on joku kauppa. Okei, mulla on yksi tuote. Mä otin omena-inkiväärimehua. Se riittää tähän alkuun. Pitäis sittenkin ehkä käydä hakemaan Alkosta lahjakortti. Derja olisi tykännyt. Näin. Patukin ehkä. No niin. Okei, mun ensimmäinen idea on ostaa lahjakortti johonkin ravintolaan tai kahvilaan. Jungle Juice Bar voisi olla hyvä, koska mä tiedän, että kaikki tykätään siitä. Niin mä ostan sinne lahjakortin. Ja meidän budjetti on siis 40 euroa, joten mä voisin ostaa ehkä 15 euron lahjakortin sinne. Sitten mulla jää vielä kaikkea muuhunkin kivaa. Mä toin astiakauppaan ja mä löysin siis vesipullon, mikä on mielestäni tosi hyödyllinen lahja. Ja tää sopii myös budjettiin, niin mä ajattelin, että mä otan ehkä tän. Tää on yksi sun suosikki vegaan suklaabrändeissä. Mä veikkaan sun on tän, koska tää on semmoinen, mistä kaikki tykkää. Ihanaa, nyt mulla on kaikki valmiina. Mä oon matkalla K-Markettiin. Mä lähden katsomaan, jos siellä olisi herkkukoria. Mun mielestä niin kun herkkukori menee kaikille, se ei ole turhaa ja siitä tulee iloa ja voi kokkailla sitten. Mä en vaan tiedä, minkä hinta siellä on. Meillä on tosissaan 40 euroa toi budjetti. Ja jos mä löydän herkkukoria tohon hintaan, niin mä varmaan kan katsoa jotain vilttiä tai villasuppia, koska kaikki rakastaa sitä näinä kylminä aikoina. Nämä lähtee nyt ainakin ensin mukaan. Sitten laitetaan tuohon meidän herkkukoriin pari kynttilää, nämä on 5 euroa kappale. Mulla on budjettia vielä jäljellä 10 euroa. Mä otin, tai päädyin tähän mukiin ja mä ajattelin, että vois ottaa kahvia vielä sen kanssa. Tämä maksaa 5 euroa, niin mulla on vielä 5 euroa jäljellä, niin katsotaan jotain makeista vaikka vielä. Seuraavaksi mennään New Yorkeriin. Tässä alkaa tulla vähän kiire. Mä en edes tajunnut, että
mulla on näin kiire, mutta mä ajattelin, että mä etin jonkun supersöpön yöpaidan tai yöasun, joka voisi mennä meille kaikille. Eli se pitää ottaa aika isossa koossa. Ja mut ei se haittaa. Isot yöpaidat on just best. Mä löysin tällaset maailman söpömmät alpakka yökkärin housut. Mä otan nää koossa L. Kato, kuka eikö se samaa kauppaa? Mitäs ollaan haettu? No meikäläinen lähtee ihan eri puolelle, niin sä et näe yhtään mitään. Ekana juttuna, minkä mä ostan, on tällainen Loukoloo-joulukalenteri, joka on tarjouksessa 4 €. Nyt kun me kuvataan tätä videota, niin tässä on vielä pari päivää joulukuun ensimmäiseen päivään, niin tää lähtee mukaan. Sitten mä otan täältä myös muita tämmösiä tarjousherkkuja. Täällä on ihan sikan kaikkea jouluaiheisia tosi edullisesti. Nyt löyty. Tää menee vielä mun budjettiin. Siellä olisi nyt kaikki valmiina. Mä sain koko ton 40 käytettyä mun mielestä tosi hyvin. Siellä on herkkuja ja pehmeitä paketteja ja sit toi ihan superläppä pukki ja pari kynttilää. Tässä näkyy nyt nämä kaikki 4 lahjakassia. Odotetaan vielä tuolta, että kaikki pikkutontut lopettaa meikkaamisen ja tulee tänne, niin aletaan kuvaamaan. No, olkaa hyvä. Kiitoksia. Okei, mitäs tää ei paina mitään? Joku on ottanut loput rahat itsellänsä. Täällä kurtti. Onnea. Hyvää joulua. Lämmintä tunnelmaa. 10 € lahjakortti. Katsotaan, onko siellä jotain uutta kletjua omalla päällä jo laastana. Siis wow. Täällä on tällainen juomapullo. Eikö toi Eva-solohan on ihan sikahyvä? On. Ja sininen suklaa. Mä taidan tietää. Arvasin kyllä tästä Eva-sovasta jo, että se on joko Tuuli tai Mikael, koska Derja ei ostais. Niin mä tiesin siitä jo, mutta tämä paljasti Tuulin. Siis täydellinen. Mitäs tää on? Onks tää niinku Jungle Juice Bar lahjakortti? Mä oon niin täydellinen tosta. Yeah. Mä ajattelin, että tässä voi hyödyllinen, koska mä ajattelin, että me kaikki voi käyttää vesipulloa. Joo. Ja sit niinku me kaikki tykätään Jungle Juice Barista. Kyllä. Ja sit mä ajattelin, että suklaa on aina hyvää. Mm-hmm. Nää olis varmaan kaikkien mieleen. Kiitos tosi paljon. Of course. Mä oon toivonut, että se ei oo mun omaa kassinoin. Täällä tulee kassi, jossa on niin paljon tavaraa, että tää on revennyt. Wow. Siis mitä? Ihanaa. Täältä löytyy salaattia, eli mä voin arvata jo nyt, että tää on sit Mikaelilta. Mitä? Tää on juustoa. Nomme. Kirsikka, tomaatti, mansikkaa, lohta. Siis... Wow! Sä oot käynyt kaupassa! Avokaado! Mä en tykkää avokaadosta, mutta joku muu saa sen. Kurkku! Siis salaattiainekset! Siis, mutta tää on myös ruisleipää, sit löytyy pastaa. Siis tää on ihan superhyvä! Mikä tää on? Letiisi? Joo, ja mun mielestä niinku ruoka on aina semmonen, että se kelpaa kaikille. Varsinkin semmoset joulukorit. Joo. Mun mielestä ne on ihania, missä niinku löytyy, niin ne menee aina hyvin käyttöön. Tää ei oo kyllä korissa, se on Mikaelin varpaitten päällä, mutta siis... joo, ihan superkiva. Mun ei tarvitse käydä tänään ruokakaupassa. Niin. Kiitos! Ihan super. No niin, onks mun lahjavuoro? Nyt on sun lahjavuoro. Eli siellä on vielä jäljellä mun ja Patricia lahjat. Okei, tää on paha. Mitä sä toivoisit multa tai Derjältä? Mä en tiedä. Patrice on siinä rintarottamassa. Mitä? Siellä on tonttu. Ei ihana. Söpö. Sitten täällä on joulukalenteri. Tarjouksessa 395. Hei, tää on hyvä, kun kaikki tietää hinnon, niin niitä ei tarvi piilotella. Tääkö tarjouksessa 129? Keneltä sä veikkaat, että toi paketti on? Tää on Saiturin pörssistä. Tää on Derja. Mä olin myös silleen, mä menen tarjousten perässä. Oi, nyt siellä on vielä kynttilöitä. Kokoiset, niin mä ajattelin, mahtuu kaikille, mutta en mä tiedä, mahtuuko se. Laama. Alpakka. Alpakka.
voi olla. Laama. Mä oon kyllä aika helvetin iso. No, get that booty out. Mut sun pitää myös sovittaa niitä sitten, et sopiiks. Mä sovitan, saatte videolle kohta maskua siitä. Okei. Siis kello on mikä outfit, kun sä laitat nää housut ja ton pipon ja otat ton tontun kainaloon. Niin sä oot ready to be a Christmas boy. Only fancy kuvia. Only fancy. Only fancy. Sieltä näkee. Subscribe now! Sä siis tarkoituksellisesti et ostanut tähän paitaa. No, ei ollu. Ei oo rahaa. Rahat on ilman. Mä voin olla niin, ilman. Hei, kato, pipo ilman paitaa ja housut. Mitä muuta tarvii? Yeah. Niinpä. Sieltä saapuu meidän tonttu Tolianteri. Mun mielestä muumimuki sopii kaikille. Miksi mä niinku mätsään? Mä katsoin. No kun mä katsoin sun kyynisiä, mä en saanut päättää minkä värin, niin sit mä otin tuon, koska siis, mun mielestä okei, tää oli meant to be. Yeah. I love it. Mulla on siis kaksi muumimukia kotona. Ja toinen on itse sulta, niin mä saan yhden collectioniin taas. Miks kukaan ei kommentoinut näitä piparipalloja? Ne on parhaita. Pallopiparit. Siis mä oon enemmän kateellinen noista kuin tosta mukista. Pallopiparit. Mitä siellä maistaa? Siis noi on parhaita. Hyvä. Sitten meiltä löytyy täältä glögiä. Nice. Mä itse asiassa vasta kunnolla ekaa kertaa maistoin glögiä niinku muutama päivä sitten, koska mä en oikeastaan ikinä juonut sillä lailla glögiä. Tyhjään maistamaan sillä sit. Toi vanhalleen glögi on hyvä, kun se ei oo. Mä tiin sen takia, kun se ei oo niin niinku aromikas, jos se ei tykkää niin. Miks mun avokado on täällä pöydällä? No mä sanoin, että sä et tykkää siinä. Ah, niin. Kiitos. Okei, sitten täällä on Plumping Mask. Ja sekin on tuon värinä, sopii hyvin sun asuun. Tää on nyt kyllä ihan niinku täysin meant to be. Niin on. Kiitos. Mm-hmm. Mä hommasin semmosen vähän niinku kori joulukori, että on mukia, voi olla ja voi vähän vahvistella. Ja... No sitten on piparkaakkor. Ihanaa. Sitten on kahvia. Mä en kyllä ole kahvia. Mä aloitan äitille, koska äiti on tosi nice. Sitten vihreä luomutee sitruunin inkivääri. Hei, mä just eilen sanoin, olin studiossa, niin sanoin, että mun täytyy tehdä inkivääriteetä itse. Oikeasti, kyllä. Tää oli oikeasti, siis tää oli hyvin. Mä tulisin jo lukenut mun ajatukset. Ja sitten on... Ja siellä on lisää niitä palkipareita. Joo, no pääsin katsoin. Mä olen katsoin vihreä. Sitten on vielä Winter's Eve Scented Candle. Tuossa ostit HM:ltä hain tommosen kynttilän. Mut nice. Mä näin sikas sen kynttilän hyvin. Ihana nice. Hei kiitos ihan sikana, I love it. Mä ajattelin, että tossa laittaa kynttilän päälle, juoda kukkosen ihanaa inkivääriteetä ja ottaa piparia. Siinä on koko ajan kasvomaski, niin se on semmonen niinku hemmotteluhetki. Toivottavasti nää mun ihanat itse tehdyt suklaat menee nyt sit vaan Patricialle, koska muut ei täällä suklaata nauti. Kiitos. Käyttää vielä lisää. Ja ne pallopiparit tulee sit mulle, eiks niin? Tulee. Ei, kyllä, saatti. Jee, ja avokado sulle. Kiitos, hyvä trade. Hyvä diili. Hyvä diili. Meitsi tykkää tästä, moi. Yes, tässä oli tää meidän tän päivän luukku. Kiitos kun tulitte tänne vierailemaan. Kiitos. Ja joo, me nähdään taas huomenna 14.00 Patrician kanavalla uuden luukun parissa. Muistakaa laittaa peukut pystyyn, jos tykkäsitte tästä videosta. Me jäädään tänne valmistelemaan ihanaa lohisalaattia ja syömään piparipalloja. Love it. Yes. Moi. Moi.